Morjesta, Osmonautti-videon parissa. Tämän videon aihe on tämmönen 15 lempibiisiä tällä hetkellä. Voisin alkaa tekee sillä, että joka kuussa mä teen tämmösen. Elikkä niinku joulukuun lempparit, tällä hetkellä siis joulukuun, niin joulukuun lempparit. Sitten tammikuussa tammikuun lempparit ja tälläin. Just biisejä, mitkä on tullut joulukuussa, mitkä on hyviä. Ja sitten niinku muitakin, mitkä on julkaistu just joulukuussa kautta siinä jossain muussa kuussa. Mut mä oon löytänyt ne silloin tai muuten, että mä viestin niitä silloin joulukuussa paljon. Jotenkin tällään näin. Mä kuvasin tän videon itsenäisyyspäivänä eli 6.12. jolloin Suomi täytti 100 vuotta. Onnea Suomelle. Ja nyt mä poistin sen vahingossa kokonaan. Itse asiassa editoin sen niinku kokonaan. Mut sit mä niinku poistin sen jotenkin. Mä en tiedä miten ihmeessä mä onnistuin sen tekemään. Mutta aloitetaan tämmösellä biisillä. Tai niin kuin ensimmäisenä listalla on tämmöinen biisi kuin V11 Sae 18. Ja se biisi siinä on DC David. Mä en ole ihan varma ketä tähän posseen kuuluu, mutta siis tähän niin ainakin ketä mä spottaan biisiltä on DC David. Ja sitten mä en ole ihan varma, mutta kuulostaa ainakin NCO:lta se yksääjä siinä. Niin tässä on hyvä vibaa, tässä on tämmöstä autotunnetettua musiikkia chillisti. Ja hyvä viba, tykkään tästä biisistä. Toinen biisi on Lil Tracy ja Lil Peepin Your Favorite Dress biisi. Ja se on mä vibaan sitä kertsiä. En mä tiedä, mä fiilistelen sitä. Niin tällä hetkellä on fiilistelty sitä biisiä kertsin takia. Siinä on hyvä fiilis. Ei siis sen enempää. I know that you like me. Kiss me with your eyes closed. Kiss me with your eyes closed. Kiss me with your eyes. I know that's your favorite dress. Set fire to kolmantena Lil Peep High School, ja se on Lil Peepin yksi ensimmäisiä biisejä. Se bängää, se on semmonen chilli biisi. Mä tosi harvoin kuuntelen sitä chillia musiikkia, mikä menee sillä lailla, siinä on hidas tempo ja tälleen. Ja muutenkin enpä ihan tällaista genreä, mutta mä oon jotenkin fiilistellut tänne viime aikoina. Tää on hyvä biisi. Neljäntenä on Aatu Adolf Phoenix feat, siinä on niinku feat Iina ja biitissä on yksi mun frendi. Ja se on yksi paikallinen räppäri, sen biisi bängää ihan sikana, toi oikeesti ihan sairaan hyvä. Niin siinä on niinku kertsissä se Iina ja sitten muuten niinku vetää verseet noi se Aatu Adolf. Todella hyvä biisi, fiilistelty sitäkin. Vokaleja vanhast, kun taskut tyhjentää, voi löytää sirppaleet sit raskaast. Mut kyllä se hajottaa, se välillä tajuaa, mut joka kuopast ollaan noustu duunen tätä uudestaan. Seuraavana, eli viidentenä, Rich the Kid ja Kendrick Lamar, New Freezer. Biisi todella hyvä, se on niinku freestylena tehty se biisi. Biitti bängää, vaikka se on simppeli biitti. Mä en oo hirveesti kuunnellut Kendrick Lamaria, kun mä en niin kuuntele sellaista tyyliä, mitä se tekee. Mutta tässä biisissä on oikein hyvä. Ja Rich the Kid mä oon kuunnellut sitä jo aika pitkää, muutaman vuoden. Bängää. Ei sinne sen enempää. Kuudentena taas Rich the Kidia ja Trippie Redd ja biisi Early Morning Trapping. Hyvä biisi. Hyvä biitti.
Tää on tyhmä sillä lailla, ei oikein mitään sanottavaa, miksi nää on hyviä biisejä tälleen. Mä vaan fiilistelen näitä ja mä ajattelin, että mä kerron näitä teille niinku, että saatisitte uusia biisejä ja tälleen. Seitsemäntenä ASAP Ferg, Plain Jane. Siinä on hyvä musiikkivideo, todella hyvä biisi. Mä en oo hirveesti ASAP Fergia kuunnellut, mutta tää biisi on todella hyvä. Mä katsoin joskus sit musiikkivideon, mä näin jonkun IG-snippetin, niin sen kautta mä niinku löysin tää. Hän niinku se oli tyyli ASAP Mobin IG silloin. Siinä on hyvä musiikkivideo, siinä on nyt BMX pyöriä. Mä en viite BMXää, mun mä skuuttaan, se on vähän samaa meininkiä. Tälleen se on, tykkään BMX pyöräilystä ja tällään, niin hyvä musiikkivideo ja siitä lähti ihan trikkejäkin, siinä oli T-tyyppi flätti ja kaiken näköistä. Ferg is the name, been baller did the chain, torn off for the watch, Prezi Plain Jane, Yamagini chain, rest in peace to my superior, Hermes link a feed a village in Liberia, TMZ taking pictures causing my hysteria, she was popping pills like rappers in society, I'll fuck your bitch for the irony, I said Michi at your hoe, if your bitch keep eyeing me. Seuraava YBN Nahmir, siis tää biisi, mä löysin tänkin tyyli IG-snippetin kautta. Tässä on YBN Nahmir ja YBN Almighty J, biisin No Hook. Se biitti, se, siinä menee niitä, mä en tiedä, onko ne haihattuja. No kai no, kun ne menee sellään tyn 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 tyn. Mä en tiedä, se on sikasi hyvä. Beatbangaa, muutenkin tää YBN Almighty J, mun mielestä se vetää paremmin kuin YBN Nahmir tässä, vaikka niinku Nahmir on se, joka on niinku räjähtänyt ja näin. Ja tälläin. Tulee hyviä. Ay, gang gang, I'm chasing back home guap. Why you niggas on some broke shit? My brother stay strapped, pop any nigga on that whole shit. Internet shooters, man, these niggas ain't gon' blow shit. And you ain't my brother, so you can miss me with that bro shit. Tryna be telling the cops. I'm up in traffic, know that my pistol be clapping. Run up, you thinking I'm lagging. Bitch, I'm a savage, I ain't never ran from shit. Bitch, I be letting them have it. High off dope, know I don't fuck with them average. You niggas not about that action. Slide down, if a nigga won't smoke, you should've known that I'm packing. Siis seuraavana Germ ja Suicide Boys. Niiden mixtape Dirtier, Nastier, Suicide. Mä en oikein tiedä mikä biisi sieltä on parhain, mutta kun mun YouTube-nimi on Paskabanani Scootsils ja mun entinen rappinimi niin oli Lil Paskabeli, niin kuin Lil Paskabanani, niin mä otin nyt tästä Tipona Banana-klip. We beat them gorillas creeping inside your motherfucking mind. You got the X, watch him lift it up and just swing it from behind. Who is he? That fucker a beast? Came with the fleet like he watch your fleece. Cold summers, long winters if need be. Fuck the world, bitch, I'm boss deep. Demons around me, I'm drowning, I'm feeling ferobious. Giving now, who begins, go to the seats and they drain. But we all end up hitting the opposition, opposite of the show. Seuraava, Blowing Minds Freestyle, joka on Pierre Bornen. Ja Pierre Bornen on se, yo Pierre, you wanna come out here? Tyyppi, joka on tehnyt Magnoliaan biitin ja muihinkin biiseihin biittejä. Se on se freestyle. Tää on aika kovasti autotunnetettu, mut fiilistelen. Oikein hyvä. Yo Pierre, you wanna come out here? Girl, you're supposed to understand, stay. You're supposed to understand. Girl, you're supposed to be a man, man. Seuraava Versace Henrik, Pogba, suomalainen siis, tää Versace Henrik. Mä tykkään tää biitti oikeesti ihan sarvaa. Mä haluaisin itekin tehdä tämmöseen biittiin jonkun biisi, missä on niinku distortettu toi bassu. Se on semmonen rätisevä se bassu, se on ihan sika hyvä. Biisi menee kovaa, menee nopeesti ja kyllä tiedätte. Marble Gang exclusive. Seuraava
Suicide Boys, Now I'm Up to My Neck with Offers. Suicide Boys on yksi mun lempi, ei voi sanoa artisti, koska Suicide Boys ei ole artisti, vaan duo. Mut semmonen, mitä mä kuuntelen, yksi oikeastaan eniten, niin on Suicide Boys. Niiden biisi, Now I'm Up to My Neck with Offers, se biisi on sairaan hyvä. Mä oon tehnyt siitä remixinkin käytännössä, mut mä en ole julkaissut sitä, niin mä haluan tänä katsoa ehkä joskus. Ja musiikkivideo tähän on kuvattu Suomessa. Kolmanneksi viimeinen Poija, tai niinku, en tiedä oikein sanotaanko sitä niinku Poija vai mikä tää on, kuitenkin Poija, Daddy Issues. Tää vetää tosi nopeasti Poija, se on se mitä mä oikeastaan fiilisten eniten, on semmonen nopea, että vetää sillä tavalla, ja tässä vetää sillä hyvin, sit kertsi on semmonen chilli, verse on niinku ja sitten kertsi menee silleen chillisti. Sometimes I can't fuck with your bitch and wanna buy you a flight. Send your ass back to your ready house so you can think twice. But then I switch up my emotions, rather be with you than forgotten. I can't have this grin in my shop without you, I get too cautious. Now I see clearly it ain't enough for me. I wanna fuck, baby, let me get your info. Let me know what you wanna get yourself into. Yeah, I know that you got some daddy issues. Ja toiseksi viimeinen, Jake Rich, Fashion Feet, Rich the Kid. Ja tää biisi on, vaikka tää on kovasti autotun näytetty, siinä se on sellainen kuin robottinen ääni. Se haittaa, se on sika hyvä, se niinku, mä hirveesti fiilistellä autotuneja, mutta jos se on tehty sillä oikein hyvin, jotenkin, mä en tiedä miten se voi sanoa, että miten se pitäisi olla, mutta sillä, jos se kuulostaa hyvältä, niin sit se on hyvä biisi. Ja tälläin, sit niin on Rich the Kid, 3 biisiä tällä 15 listalla, missä on Rich the Kid. Sippin' on juice, smoking a pack, yeah. How about a cool, step in a loop, she checkin' my fashion. I was just tryna be cool, diamonds attacking. Like, give me a check, then I had to act, ah. I get the bag, ah, like the North Face. I get the cash now, she givin' more face. These niggas mad, ah, I'm gettin' more cake. I sell cake, big part of bag, quarter mil cash. I was down bad. Bring your friends, we can fuck, I don't do dates. 50,000 on a lawyer for a court case. Viimeisenä ei vähäisimpänä tää, minkä mä nyt tähän videoon otin, löysin vasta tänään itse asiassa tän biisi. On tämmönen kuin Jan Taagi, Kaapo. Ja tää biisi on sairaan, siis oikeesti yksi lempi suomalaisia biisejä tällä hetkellä. Tää on tämmönen ei niin tunnettu tekijä, joten menkää kuuntelemaan kaikki ihan sairaan, menkää ottaa supporttia kaverille, tää on sika hyvä. Tässä on musiikkivideokin, ja kun tää biisi on Kaapo, niin se on siis se Kaapo, kyllä se tietää sen Kaapo, just se Kaapo, se lastenohjelma, niin siitä kertaa, niin kuin ei tää nyt kerro siitä, mut siis kuitenkin, kannattaa käydä kuuntelemaan. Maailma muuttuu, kai se on vaan niin, kyllä se paljon antaa, kyllä se ottaakin Kaapo. Kaapo. Ylhäälle on heinäkuu ja sä puet bikineitä päälle. Alaselkä hikisenä jälleen, yläselkä jumissa ja viisuri ja särkee. Voidaaks hakee viisumit ja lähtee? Tiedän miks et vastaa, tuntuu raskaalta. Puhun susta paskaa, sun vastaa jankaa. Jätän kastelemat noi sun kastaniat. Jätän ääni viestejä kunnes ratkaistaan. Ei siinä sen enempää. Yritin, tai siis onks nää niinku hyviä, onks tässä niinku mitään järkeä, että joku tyyppi vaan kertoo mikä on se hänen biisejä. Mä en tiiä. Mä vaan ajattelin, että mä voin kertoa tällä biisejä, mistä mä fiilistelen. Ja just tossa oli muutama kuukauden hirveen tunnettu. Niin antaa vähän mainosta tälleen, mutta ei vaikka mun videoita ei nyt hirveästi katsota, mutta kuitenkin. Ja saatte löytää uusia biisejä ehkä mun ansiosta, en tiiä. Onks tässä mitään ideaa. Ja nyt mä kerron näitä. Joka kuukausi ehkä voisi tehdä näitä, jos tää on hyvä aihe. Mä yritin vähän tehdä tämmöstä lappuukin, että
mistä mä niinku, niinku vähän kirjoitan jotain, mut ku kaikissa biiseissä mulla tuli sama mieleen, hyvä biitti, ihan kuulostaa hyvältä, en mä tiedä, ei oikein oo muuta sanottavaa. Niin, ei oikein siinä sen kummosempaa, että sanokaa, jos tykkäätte, ja SoundCloudi on tossa noin, ja itse asiassa alhaalla, tai kaikki SoundCloudit ja nää kaikki tuolla alhaalla, ja IG on alhaalla, ja Snap on alhaalla, ja mun biisehän on alhaalla, ja kattokaa mun muita videoita, tossa on jossain linkki, tulee kohta näkyviin tyyliin, ja menkää tilaa mun kanavaa, ja kun mä harrastan sitä skuuttausta, varmaan aika moni tietää, kun katsoo mun videoita, mä julkaisin just mun kesävideon, mitä mä oon kuvannut koko kesän, niin se on aika kovia temppuja silleen kuitenkin mun mielestä, ainakin mulle kovia temppuja. Käykää katsoa sekin, jos saan tosiaan, kun tulee niitä linkkejä. Mä tiedän, ei muut, fam. Peace. Ensi video, moro. Perfect. Jos sulla mulle asia, soita mun Nokia 3310. Se on se tiilin kokoinen puhelin sun lapsuudesta. Soitto äänenä toi mitä klassikko.